Meitolla jatketaan. Kilpinen tuomassa jälleen energiaa Pyrinnön pelaamiseen lisää. Sarsevicille näyttelee siellä Garrett Junior, että aina tänne vaan. Hokkojärven kolmonen on hyvä. Sarsevic syöttää ja Järvi viimeistelee kulmasta kolkin. Näin on ero 6. Hopkinsin kolmonen raudoista ulos ja Niskanen kaivaa sen levypallon siitä tyylikkäästi. Sarsevic ja länget! Sarsevic kuittaa. Selosta mulle ja kaikille muillekin, jotka tuossa kehtasivat hieman pilke silmäkulmassa miestä arvostella, niin ei muuta kuin putket Peltokankaalta ja kiitos kuulemiin. Huomaa, että menee vähän liian lähelle tuota laitaa ja sitten antaa mahdollisuuden Okkojärvelle tulla tuohon tilanteeseen hakeen tuon riisto. Ja sitten, nyt sitten pelataan Garrettille. Komea donkkipaikka ja mies sen kyllä hakee lopullisesti itse. Joo, tuossa oli vähän keskustelua siitä, että toi Bojan syöttää aika hyvin tuota palloa ja tuossakin peitti syötön aivan mahtavasti. Nyt on sitten Kauhajoki ottanut kyllä aika lailla pussikuskin paikan tässä pelissä tähän kolmannen neljänneksen alkuun ja jälleen sama parivaljakko ja nyt näyttää Sopanen sitten, että mennään breikille. Tällä kolmannella neljänneksellä jälleen kerran Sarsevicin komea syöttö löytää Okkojärven kulmasta ja kun Järvi naulaa pallon säkkiin eroa 20 pistettä, kun sitä oli vajaa 4 peliminuuttia sitten, sitä oli 3.